ei sinne jäänyt liivaa. Noin. Pistetään toi tonne. Ja sitten me aletaan leikkiä leikoilla. Oota, mä pistän tonkin tonne. Oi niin, hei. Ootas. Ootteko te nähnyt näitä mun juttuja täällä? Mä en tiedä, uskallanko mä näyttää. Mun iskä sanoi, että näitä ei saa näyttää. Nää on mun salaisuus. Niin nää on tämmönen hyssyssalaisuus. Iskä sanoo aina, että se, jos on oikein salaista, niin voi olla semmonen hyssyssalaisuus. Mulla on tämmösiä pateja täällä. Nää on semmosia, nää käy semmoseen nerf-pyssypani, mikä se on. Ne nerf-pyssypanoksia käy näihin. Mulla on täällä panoksia, mulla on täällä yksi. Iskä sanoo, että mä oon tosi hyvä laskee matikkaa. 1, 2, 3. Mulla on 4, 7, 11, 12, 17, 18, 19, 20, 21, 42, 102, 103, 104, 105 panosta. Mä laskin ihan oikein. Iskä sanoo, että se on tosi hyvä laskemaan. 105 panosta on mulla tässä. Tässä mun oikeassa kädessä. Niin. Mut mä laitan nää tänne piiloon, että te nähdään näitä, joo. Ja mä en tiedä, uskallanko mä näyttää teille näitä, mutta mun iskä sanoi, että jos on rahaa, niin ne voi laittaa tämmöseen taikasalkkuun. Tää on mun taikasalkku. Tää on semmonen, missä aurinkolukku ja sitä ei saa muut auki kuin minä. Sinne ei pääse kukaan muu kuin minä. Mulla on täällä salaisia juttuja. Sen rahamäärän täyteen, niin mä voin ostaa sitten ihan mitä vaan. Mä voin ostaa vaikka Lamborghini. Iskä sanoi, että mä voin ostaa vaikka Lamborghini. Nyt mä lasken nää rahat, riittääkö mulla Lamborghini. Ja Lamborghini maksaa ainakin 1 000 000 000 euroa. Mulla on täällä 5, 1, 3. Eli mulla on 9, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Mulla on täällä 18 000, eli multa puuttuu vielä aika vähän siihen Lamborghini, jos mä haluan ostaa sit kun mä oon iso. Mut iskä sanoi, että Kalle, kun sä oot iso ja nyt mä oon 9-vuotias, niin sä voit ostaa minkä auto haluat ja mä haluan ostaa Lamborghini, niin se maksaa ainakin 1 000 000 000. Ja mulla on täällä 13 000, eli ei puutu paljon enää. Ja nää rahat on pakko laittaa nyt talteen, että ne kasvaa tosi isoksi määräksi rahaa sitten. Ja mä saisin ostettua se Lamborghini. Mut elkää kertoko kenellekään, että mulla on tämmönen taikalaukku, missä on aurinkolukko. Nyt mä laitan nää rahat tänne näin, mut ollaan ihan hyssys. Tää on mun oma taikalaukku. Sä voit rakentaa jonkun ihan minkälaisen
talon sä haluat, ihan minne päin sä haluat. Niin mä ajattelin, että mä rakennan tästä semmosen. Mä rakennan semmosen vähän niinkö joku kulkuneuvo. Mä rakennan tästä. Ja sit mä vien sen jonnekin ja mä keksin siihen uuden patentin sitten. Ja mä teetän sitä semmosen iso auto. Ja sit mä saan ajaa sillä isona. Vaikka jos mulla olisi se Lamborghini ja sit mulla olisi tää mun auto, mikä on Legosta tehty. Ne oispa kivaa mennä sillä ostaa kauppaa ja menis kauppaa ostaa ihan 1000 kiloa karkkia. Niin, ja vaikka limsaa. Niin, iskä sanoo, että sä voit ostaa karkkia ja limsaa. Mä voisin rakentaa itse tätä. Tässä on renkaat. Tästä vois saa, hei mun Lamborghini vois saa renkaat tästä. Yksi rengas täällä. Näin. Mulla on yksi rengas täällä. Tässä on tämmönen erikoisjuttu. Tää on tämmönen, mikä pyörii, kun laittaa lattialle. Ja tätä pyöräyttää. Ja tähän voi laittaa vaikka jonkun ukon pyörimään. Ja sit sillä ukolla menee pää ihan pyöryksiin. Tää on semmonen, mikä pyörii. Onks tää mikä tää pirut? Mikä pirutti? Tää on pirutti. Pirutti pyörii, kun tää laittaa pyörimään tuon maan. Näin. Ai se pyörii. Ah, tää oli huono pirutti. Ei tää pyöri nyt. Tässä on myös miekka. Tää kuuluu yksi muun suosikkimiekkoihin. Ja tää miekka on semmonen ritaarimiekka. Ja sen ritaarin nimi on suuri ritaari. Ja tämän miekan avulla se voi hallita kokonaista armeijaa. Ja se on niinku niitten pomo. Ja sitten ne armeijan miet uskoo sitä. Kun sillä on tää iso miekka, niin ne uskoo sitä sitten. Mutta tää miekka pitää tallestaan, tosi tärkeä miekka. Kolme rengasta nytte. Pannaan se
Ne on tässä. Kattokas vaikka. Siinä lukee, että Lamborghini. Iskä sanoo, että tässä lukee Lamborghini. Tässä on Lamborghini virta-avain tässä. Ja tästä mä pääsen sinne peräkonttiin. Peräkonttiin, minnekin mä voin laittaa kaikki mun leikot. Niin tästä mä pääsen sinne. Eikö ookki Lamborghini? Eikö se ole kiva? Nää pitää laittaa kans talteen. Mä laitan varmaan tuon mun salaiseen laukkuun, koska mulla on siinä se aurinkolukku. Niin mä laitan sen siihen, niin. Voisi rakentaa tähän vai jotain kiinni.